No morjesta. Sitten tarvitsisi vähän veneitä tiputella lattialle täällä venesivon puolella. Eli tänne täytyy tätä veneiden järjestys saada nyt hiukan fiksummaksi tuota talvea varten, koska sitten kun talvi on tullut, niin ei viitti tuota isoa vielä paljon avalla ja venkslata näitä täällä, niin koitetaan saataisiin tehtyä fiksumpaa järjestyksen nyt jo ennen kuin kylmät kelit alkaa. Eli työläin osuus olisi nyt se, että 6,4 metriä pitkä tollare tarvitsisi tiputtaa tuosta korkealta trailerilta pois. Kuitenkin on niin pimeän tuntusta. Noniin. Niin tosiaan, tää traileri on valtavan kokoinen. Tähän ostettiin 3.1 fountainin alta ja tää traileri oli niinku tarkoitusta, siis sitä rakennettiin tota niinku smuggleria varten. Elikkä tää oli äärimmäisen vahva korkea runko, johon me hitsattiin tämmöset palkit ja sinne sitten kölirullat. Mut en nyt muista minkä takia, mut ihan niin sen takia, kun toi ei tosiaan mahtunut sinne mun kotikatokseen. Tää on sen verran korkeampi traileri, että toi smuggleri olisi mahtunut sinne mun katokseen, niin sen takia se on nyt tuolla mun toisella trailerilla. Mutta koska tää traikku on vähän niinku pieni, tää vene tulee ihan järjettömän paljon yli täältä ja sit kun tänne tulee vielä preketti ja toi painava perämoottori, niin mä halusin, että se istuisi vähän niinku syvemmällä tuossa trailerin päällä. Ja muutenkin, tämä on paljon vahvempi ja tosiaan rakennettu tätä smuggleria varten, niin olisi kiva saada tämä nyt tälle sen omalle traikulle. Ja vielä tää ihan turhaa täällä yhden henkilöauton verran liikaa tilaa nyt, kun tää on vähän niinku liian iso tälle veneelle, niin saatais samalla vähän niinku tyhjempää tilaa tänne lisää. Elikkä toi tarvitsisi tiputtaa nyt pois ja sen jälkeen mä tilan tänne nosturiauton, ajan molemmat trailerit pihalle ja nosturiauto tulee sitten jossain kohtaa siirtämään ton smugglerin tälle sen omalle traikulle. Ja tää saa nyt jäädä sitten niinku lavojen päälle. Eli mulla ei oo täällä vielä nyt tommosia rullaavia pukkeja, niin mä käytän ihan vaan eurolavoja. Taakse ja eteen eurolavatornit ja niitä saa sitten pumppukäyrien kanssa siirreltyä tuota koko venettä. Se toimisi aika näppärästi, ilman lavojakin, mutta on lavojen kanssa mä veikkaan vielä näppäremmin. Mutta ongelmana tässä tosiaan on se, että toi pelkkä traileri painaa varmaan semmonen 1000 kiloa ja sitten toi vene on kuitenkin 6,4 metriä pitkä. Niin se ei oo mikään niinku yksinkertainen homma enää tiputtaa tuota pukeelle. Tai on, mut se ei mene niinku enää käsipelillä. Esimerkiksi tämmöisen kevyen veden kohdalla, niin siihen ei tarvita välttämättä edes autoa, jos tämmöisen haluaa tiputtaa pukeelle tai lattialle. Elikkä työntää venettä trailerissa sen verran taakse, että tuo perä tulee tuota yli, pistää sinne jonkun pukin tai lavan alle, nostaa traileria keulasta niin, että tuo veneen perä jää makamaan siihen niin kuin lavojen päälle. Ja sen jälkeen mä kävelen tuon trailerin sieltä alta pois. Ja tietysti ennen kuin traileri hyppää tuota keulasta sitten pois, niin pistää myös veneen keulan alle jonkun pukin, niin se laskeutuu nätisti siihen. Valmis. Ja varsinkin jos se on niinku kipillinen trailer, eikä semmonen missä on se peräosa niinku erillinen kelkka, siellä on semmonen kääntyvä saranoitu osa, missä on niinku 203 kölirullaa, niin semmoisen kanssa ainakin se on todella näppärä. Jos on vähänkin painavampi vene ja trailerissa ei ole kippiä, niin sitten suosittelen missään kauheisossa kulmassa sitä tiputtamaan lattialle tai matalille pukeille. Koska jos ei ole kippiä, kuten esimerkiksi tässä tilanteessa ei ole, ja mä lähtisin tätä tiputtamaan mataloille pukeille, niin se tarkoittaa sitä, että siinä kohtaa kun vene on niinku puolessa välissä ja se lähtee taittumaan alas, niin koko ton veneen paino on todella pienessä pistemäärässä kuormassa pelkästään yhden kölirullan kohdalta tonne veneen pohjaan. Ja kaikki paperivenet ei missään nimessä semmoista kestä. Siinä on runko aika kovilla. Jos on vähänkään painavampi tai pidempi vene. No joo, tämmönen silakrafti nyt kestää mitä vaan vaikka pommin, mutta kaikki paperivenet sitä ei kestä. Eli mun täytyy nyt tämänkin kohdalla tehdä niin, että mä pistän tonne jonkun tunkin tai lavanen salle ja nostan ton veneen perän vähän niinku ilmaan ja sen jälkeen alan ajamaan tota traileria pois alta. Mut siinä on vielä kolmaskin tai viides vai miljoonas ongelma. Tää on porras pohjalla, eikä siellä on porras tuolla, joka ottaa tietysti vastaan jokaisen kölirullan kohdalla. Eli mä ajattelin asentaa tonne seinän jonkun tommoseen koukuun, johon mä saan ton veneen perän sitten narulla kiinni ja vedän niinku sitä vasten. Se pitää veneen paikallaan ja sit vedän tuon trailerin pois alta ja laitan sinne pukit. Katsotaan mitä siitä tulee. Katsotaan löydänkö mä jonkun trailerlinkin tai knaapi tai joku tämmönen mikä sinne laittais. Pistetään tommonen knaapi sinne. Se menee kahdella vähän paksumman ruuviin. Tietty tää on muovi, mut ei siihen nyt saakkaan mitään järjettömiä voimia tulla. Muuten se menee kaikin puolin vaaralliseksi. Tuo on tommonen, se olisi muutenkin mukava siinä, kun tästä kävelee ohi, niin osuu selkä kivasti tuohon. Jos tuolta sinne nyt sit prikka vielä ruuvin alle, niin se ei upo sinne muoviin. Mä astin tämmösen näppärän laitelma, olisiko tommonen. Kattokaa nyt pöytiin muuten, näistä tuli ihan hyvät. Vaikka USB-levyä ne onkin. Siinä se on. Sit jännityksellä kokeillaan, että kestääks. Kai se sen verran kestää. Virityksiä, mut niillä on selvitty ennenkin. Mä rupesin nyt tässä vaan miettimään sitä, kun tää traileri on paljon korkeampi. Sit kun toi smuggler tulee tän päälle, sinne tulee praketti ja toi yli 2 metri korkea perämoottori. Niin kuin ylhäällä se perämoottori on. Kattokorkeus kyllä riittää, mut tuleeko se täältä aukosta ulos? Ehkä täytyy sen vielä mitata. Toi menee ihan järjettömän korkea toi toinen traileri. Se on vähän jopa typerän korkea. Siihen pitäisi vähän pienemmät renkaat ostaa jossakin kohdin.
Mun narppaan tän nyt korealaisen perään, jota sen verran sitä ulos, että mä saan perutettu sen tohon niin, että toi tolppa on niinku sen keskilinjassa, niin mä saan sit vedetty tohon jonkun narun kiinni täältä molemmista peräkoukuista ja sit revitään se pois tosta trailerin päältä. Ammattimaisesti. Jep jep, ei muuta kuin traikun keulat onkin kanssa ylös ja tätä auton perään. Tää vanha pukki, se on hyvin kestänyt. Oho, vähän meni lähellä. Kamera ihan veneen sisällä asti. No hyvä, ettei seinään mennyt. Noin. Sitten on veneen liinat irti, eikä se on trailerista irti. Vähän on sivutukia löysetty niin, että se on vähän niinku löysänä siinä. Ja perään mä laitoin tänne nyt sit yhden liinan, mikä pitää, että se niinku traileri lähtee kevyesti menemään. Tänne ei mitään kovaa vetoa kuitenkaan tule, kun kylirullat pyörii, niin se on ihan vaan sen takia, että toi vene lähes sen mukaan nyt menemään. Ja nyt mä pistän tunkin sit vielä tonne peräkulmaan, joka nostaa tämän perän täältä ilmaan sen takia, kun tuolla on toi porras tuolla keskellä köliä, niin että se vähän nostaa sitä, niin tulee vielä kevyemmin sitten. Ja sit kun trailer on sen verran pois alta, että ne mahtuu noin lavat, niin sit mä laitan ne tänne alle. Ei, se on sen verran korkea, että mulle ei riitä tunkki tonne veneen pohjaan asti, ei lähelläkään. Mä koitan nyt ihan vaan lähteä repimään sitä sitten, niin nää pitää sitä niinku sivuttaa, että se ei tipu trailerin päältä pois. Ja naru pitää, että se ei lähde liikkeelle, vaan pelkästään traileri menee. Ja otan sen verran eteenpäin, että mä saan sitten pumppukerrytönnyt tuonne lavat alle. Ja sitten täytyy miettiä, että saisiko olla virityksellä laskettu sitä niin, että sen tarvitsisi ihan näin korkeaksi jäädä niiden lavojen päälle. Joo. Ja siinä se on. Näyttää koko venekin ihan eriltä nyt, kun sinne traileri peittämässä on muotoi. Se on kyllä hyvä mallinen vene, mutta kyllä vähän taas pisti naaman väärinpäin, kun kävi mönkimässä tuolla alla. Tosiaan kyllähän mä tästä veneestä jotenkin semmoisen videon silloin, kun mä ostin tämän, missä vähän käytiin läpi, missä kunnosta on. Ja yksi remonttivideokin tästä on tarvittu tehdä, missä mä purkasin täältä noit märäntyneen vanereita pois. Mutta tosiaan nyt kun on pukeillaan ensimmäistä kertaa, pääsin oikein tuonne vene alle katsomaan tuon pohjan kuntoon ja se on aika paskunnossa, se vaati vähän enemmän työtä, mitä mä kuvittelin. Mä vähän toivoin, kun tässä oli sisälläkin aika paljon työtä, että ton pohjan kanssa olisi ihan vaan selvinnyt sillä, että olisi hienonut sen mataksi ja maalannut uusiksi, mutta se vaati kyllä ihan paikkailua. Kyllä se siis varmasti vettä pitää, semmosia vaurioja siellä ei ole, mutta jotain tommosia vähän kysealasikorjauksia ja nousulistat on vähän halkeillut sun muuta, että työtä se vaatii. Mutta mä näytän niitä videolle sitten vasta, kun luvetaan tätä projektia taas ripimään eteenpäin tuossa talven aikana. Muista, pistä kanava tilaukseen. Se on täysin ilmasta, vaikka se sanalla tilaus meneekin. Se tarkoittaa vähän niinku seuraamista vaan, niin tulee sitten ilmoitus aina, kun mä julkaisin uuden videon. Mut nätti vene se on. Ai että mä tykkään. Ja vähän tää pukkiviritys tosiaan nyt näyttää vaaralliselta vielä. Varsinkin tästä keulasta, kun se on ihan tuohon kakkosnelosen päällä. Ei missään nimessä voi nyt sitä lähteä siirtää pumppukärryllä, kun se täytyy edestä ja takaa siirtää. Jos etumainen pumppukärry meneekin vähän eri suhteessa takimaiseen, sehän kääntää silloin, se voi tippua pois ton kakkosnelosen päältä. Elikkä tämä oli nyt vähän niinku väliaikainen myös, ja havaitsin tuo traileri nyt pois, että mä saan sitä hitsailtua. Ja siis ei tää väliaikainen muuten oo, mut mä halusin noit vielä poistua, että se tulisi vähän matalemmalle. Toisaalta, nyt kun se pohja kerralla tasakunnossa, niin miksi se tarvitsis matalemmaa saada? Nyt sinne mahtuis pullerokin nätisti makaamaan ja tekemään tota pohjaa, et pitäisikö se sittenkin jättää ihan vaan lopullisesti näin. Jos mä nostaisin sen kerran vielä ilmaa ihan vaan sen verran, että mä saisin tonne sit vähän fiksumman korotuksen ja pistäisin vaikka yhden lavan vielä niin, että se olisi jo suorassa sit, niin kai se saisi siinä olla. Eikä sit mitään haittaa, vaikka se vähän korkea onkin. Joo, sovi tässä saman noin. Mä nostan keulaa vaan vähän vielä, että se menee tasaiseksi ja pistä sinne vähän jotenkin tiiviimmin, mitä mä sen pistän. No varmaan otan vaan ton kakkosnelosen pois. Sitten se on näiden kaikkien kolmen päällä, niin se on ihan hyvä. Kakkosnelonen pois ja kaksi lavaa tonne alle, niin sitten se on vähän parempi kuin hyvä. Ja sehän riittää, eikö vaan. Mä oon mietin, millä mä sitä nyt nostan keulasta, kun tunkkikaimme alle. Pistäkö mä ton moottorinostimen tohon keulalenkkiin, nostan sen kanssa ton veneen keulan ilmaan ja operoin tuolla. Varmaan mä teen niin. Mä otan sen kyllä videolla kanssa vielä lisottain käynnin. Onpa materiaali sit, kun se tulee
tonttiin koko linttaa. Ja oli muuten kiva siirrellä veneitä nyt, kun joutui saamaan auto ja trailerinkin ulos, kun täällä oikein slipimistä mennä. Kaunista. Joku turkkilevy tai kumilevy tuohon täytyy vielä tehdä, mikä peittää nyt noi kulmat tosta, kun se tulee tänne niinku sisäpuolelle. Ihan vaan niinku kauneuden takia, ja sitten täytyy ovea hieman laskea, että se ampuu itse tiiviiksi tohon. Niin. Sitten rupeaa olemaan niinku, no ei tiiviskoppi, mut en ole ainakaan suoraan näy ulos täältä. Niin. Kai tälle lämpöä saa tuossa ensi kuussa pistää päälle sitten jo, tai siis joutuu laittamaan. Jännittää ne kulut nyt jo. Tähän tästäkin taas tulee. Oi voi. Mihinköhän se ampuu siitä? Ei sen pitäisi mihinkään ampua. Oi voi voi voi. Näyttääpä se pelottavalta, kun ottaa keulapukin alta pois. Enkö välttämättä menisi nyt sinne alle makaamaan. Mut noin, nyt se on tasan vaikatasossa. Ja keulassa vähän parempi pukki, eikä pelkästään yksi kakkosena ole, niin nyt sen uskaltaa kahden pumppukerran nostaa kokonaan ilmankin ja siirrellä täällä hallissa. Ja tänne tosi mä pistin nää renkaat sivuille, mitkä pidetään niinku sivuuttaissuunnassa. Niihin vielä liina ympäri kiristin, niin vetää sen tosi tiiviksi tohon. Tietysti köljällä on myös sit puita vielä, joo niinku paino tukeutuu. Sit tuli hyvä. Tai vähintäänkin välttävää, mut se riittää. Toivottavasti oli viihdyttävä video ja kiitos, että katsoit video ihan loppuun asti. Me nähdään taas seuraavalla pätkällä. Morjes!